tänään. Me saadaan koko Suomi sekoon. Niinku just tämän takia. Ei saa sinyttää nyt, mutta noin kaikkea. Hyvä. Tuu verkkaa heti. Verkkaa heti. Mä arvasin katsomaan. Se tikkujalustin voi ei. Okei, elikkä Ninni Autio, Niina Laitinen, Sara Meikkanen ja Elina Aitta-Avo. Ninni Autio, Katirin Dende ja muu sai nollaradan hienosti yhdellä jalustimella ratsastaen. Ja aplodit Ninni